Moikka. Havaitsin, että toi Japanin jeni on aika alhaalla ja ajattelin, että jos tässä nyt vielä jotain hankkii, niin nyt on ehkä hyvä aika sitten tehdä, koska on huhuja, että ryhdytään niin kuin vastaostoihin sitten sen tukemiseksi, joten kävin sitten Baijissa ostamassa muutamia juttuja ja tämä oli niistä ensimmäinen, tämä on siis PC Engine ja aina nämä autopelit vähän kiinnostaa ja tässä on nyt semmoinen juttu, että yleensä kun on ostellut, niin ne autopelit on myös ollut tosi halpoja ja siihen on yleensä ollut sit syy, että ne ei ole ollut kauhean hyviä. Tämä oli pikkusen kalliimpi, mikään sillain niin kuin super, mutta kumminkin olikohan 30, joten ajattelin, että kuvastaakohan tämä nyt sitten sitä, että se peli on jotenkin hyvä tai sitten se on vaan muuten harvinainen, mutta tämä on sikäli jännä. Rally Championship nimeltään todella kekseliäs, että tässä on oikeita autoja ihan nimettynä, niin kuin tuo näkyy Subarua ja Toyotaa ja tämmöistä. Ja myös hienoa teknomusiikkia oli tuossa alussa. Joten katsotaan, mikä tämä on. Tämä olisi halunnut tallentaa tuonne konsolin muistiin jotain, mutta se ei nyt onnistu, kun se on täynnä, mutta ehkä elämme. 93 vuodelta. High Speed Rally Mode, Adventure Rally Mode. Okei. Throttle ja Brake. Otetaan Adventure Rally Mode. Tosiaan on, ja tuossa oli siis ihan kreditoituneita autovalmistajia, että ei välttämättä edes täysin luvatta otettu kaikkia. Joo, tää on selvästi myös niinku Dakar-rallista juttuja, mutta kyllä se Lancia Delta aina pitää olla. Ja sehän tämä nyt sitten ilmeisesti onkin. You need 3 seconds. Okei, nyt menee aika involved. Tää riittää minusta ihan hyvin, nämä asetukset nyt. Jännä myös, että peli näyttää olevan kokonaan englantia, vaikka tää on japanilainen peli, Japanista ostettu. Hui. Aika liukas ajotuntuma. Vaikea ajaa, kun pitää vähän niin katsella samalla, että mistä tässä voi edes ajaa. Tonne. Veikkaan, että tämä päättyy siihen, että aika loppuu.
Joo. Tää on kyllä liian vaikee. Liian vaikee. Mä en niinku ihme haahuiluksi tossa. Joten kokeillaan sitä hyperspeedia. Jos sinne nyt helposti pääsee. Näköjään pääsee. Tai joku toinen auto. Haa, nyt tässä onkin vaan nämä autot. Noniin. Se helpottaa huomattavasti valintaa. Oo, aloitamme Suomesta. Torille. Mä en ymmärrä, you have enough time, ja sitten kuitenkin you need 3 seconds. Mennään tällä nyt vaan. Ja tämä on siis tosiaan, niin kuin ehkä aistittekin, niin tämä on CD-peli, että toi musiikki tulee sieltä. Se on oltu kyllä niin kuin Eurodancen kovimmalla aallonharjalla 93. Okei, no toiset autot menee vaan läpi. Tykkäisi, jos tulisi nuotti, eikä noin vain, että pitää lukea tuosta maasta, että mihin se nyt kääntyy seuraavaksi. No tää on nyt huomattavasti helpompaa ja tässä on niin kuin joku tolkku, että toi kaasu voi enimmäkseen pitää pohjassa ja sitten vaan seurata näitä. Kun äsken se oli semmoista häröilyä, että mihin mun nyt pitää tässä oikein mennä. En mä siltikään tavoiteaikaan päässyt, mutta. Vaan 10 sekuntia. Okei, eteenpäin ei siis pääse ennen kuin. Virhe. Ja nyt tämä ei tallennu mihinkään, joten mun on pakko korjata se. Katsotaan, onnistuuko tämä ylipäätään. Joo, piti painaa toista nappia. Uskomaton tää musiikki. Näitä samanlaisia pelejä hän siis on tosiaan vaikka miten paljon tämä. Mutta tämä ei ollenkaan huonoin, siis tämä osuus. Se toinen oli vähän niin kuin silleen, että kuinkahan, mutta tota. Pitäisiköhän me. Mä en ymmärrä tätä you need. Setting okay. Tuleeko nyt sitten? Tämä on se sama. Eli eteenpäin ei pääse ennen kuin on ajanut tämän tuohon tavoiteaikaan. Ja juuri äsken
törmäyksellä, niin varmistin sen, että en ole pääsemässä. Jarrun painaminen on ainakin selvä virhe, että pitää vaan mennä lintassa nämä mutkat. Kääk. Jännä ratkaisu, että noi muut autot menee niinku läpi. Mä ymmärrän sen sikäli, että jos on niinku aika ajonahan ne oikeetkin rallit ajetaan. Eikä minä en rallikrossina, mutta... Aika kovaksi on kyllä tavoiteaika laitettu. Jos niinku ekalla yrityksellä jää 10 sekuntia. Se jäi nyt kokonaan arvioimatta, että näyttääkö tää Suomelta. Ei nyt ihan hirveästi kyllä mielestäni. Toinen auto menee jo ohi, niin sen tietää, että ei olla ehtimässä. Sitä ehkä jossain vaiheessa haluaa sammuttaa ton, musiikin tuolla taustalta niin herkullisen jotenkin juustoista kuin se onkin, mutta no joo, tää ei nyt oikein niinku, mä en nyt pääse tässä tavoitteeseeni, mutta mä en niinku vihaa tätä peliä. Jos jaksaa harjoitella, niin mä veikkaan tässä pääsee pidemmälle, sanoi hän, ja ei jaksa koskaan harjoitella. Mutta nostin myös pleikkarille jotakin. Loikataan sinne tasapainon vuoksi. No sitten. Omega Boost. Tää on semmonen, että kuumotti jo silloin, kun tää tuli. Mutta ei vaan tullut silloin sitten ostettua. Tämä on tämän Polyphony Digitalin tekemä peli, joka on siis sama kuin Gran Turismon kehittäjä. Ja tämä kiinnosti silloin jo, mutta nyt se sitten kiinnosti enemmän 3 eurolla tuolta Japanista. Ja vielä hyvin siistin näköisenä. Totta kai siihen tulee päälle, ei se ole koskaan se 3 euroa, vaan siihen tuli pieni välityspalkkio ja sitten tuli vielä postitus ja sitten pikkunen alvi, että jos yksinään olisi tilannut, niin olisi ollut joku 15 euroa. Mutta sinähän säästää huomattavasti, kun kerää niitä siihen laatikkoon ja sitten hoitaa sen kerralla. Tämä on jonkinnäköistä räiskintää. Tulikohan sitten copyright claimi heti? Katsotaan. No niin. Onhan muuten todella sulavaa tämä. Ei tässä nyt tietysti näykään ihan hirveästi mitään polygoneja, mutta toden totta. Pyörii nätisti. Okei. Omega Boost. It's all set. Carry out the mission carefully. Caution. Tuolla pystyy katsomaan taaksepäin. Toinen tikku ei tunnu tekevän mitään. Onks vielä jossain? Hienoo. Omega Boost. It's all set. Carry out the mission carefully.
ilmeisesti pakenee jotenkin niin, että mun pitää saa se jotenkin lukittua. What to do? Tuolta tulee tommonen joku... Nyt jotain lukittui johonkin. Joo, pitää saada siihen niinku lukko ja sitten laukasta noin. Joo, tällä R1:llä se tuntuu ottavan tota lukkoa. Selkeä. Pseudo time shaft mission kuulostaa pahalta. Omega boost. It's all set. Carry out the mission carefully. Niin on time shaft ihan oikeesti. Vähän pop-upia. Joo, näillä saa ton laserin esiin tuolta. Pitää sieltä kerätä vai? Varmaan pitänyt hajottaa nämä kaikki. Ehkä. Ei, se antaa, siitä tulee lämää, jos mä törmään tuohon. Toi muuttuu punaiseksi toi. Hei, Mark 3/50. Elikkä olisi siis pitänyt kerätä niitä enemmän. Kokeillaan nyt sillä tavalla. Joo, ei se muutu punaiseksi, se oli punainen. Yllättävän haastavaa muuten tämä. Miten mä nyt hidastan tätä? Tuolla se pyöräyttää tota. Joo, kyllä huomattavasti enemmän pitäisi saada. Joo, ampuminen ei auta mitään. Eksitoidu taas täältä, käydään koittaas. Minä pelkään sitä musiikkia tässä, että se... Noin, katsotaas. Missäs me olemme tällaisen nähneet? Emme varmaan missään omaa kuvitelmaani. Se kävikin interlaced-moodissa, niin kuin näkyy tuolta. On nämä ohjukset on aika hyvä asia. Tykkään paljon tästä, miten sulava tää on. Vaikka tää on niinku ykköspleikkari, niin toi framerate on aika tasainen. Sen pitää olla auki ton luukun, että sinne saa mitään.
Joo, noi ei tee mitään kuin se. Odotellaan, että se aukeaa sitten. Noni, aukeas nyt. Yksi kerta vielä. Noni. Okei, se olikin vasta feikki bossi äsken. Joo, tällä varsinaisella aseella kyllä paljon mitään tee, että nämä ohjukset on aika paljon mukavampia. Mitä nyt tapahtuu? Nyt se räjähtää. No, tämä oli kyllä helpompi kuin se äskeinen. Tämä on muuten nyt oikeasti hyvä. Tätä on mukava pelata, tämän tajuaa, tämä ei ole ylivaikea ja muutenkin. Ja just tämä, että selvästikin niin kuin valittu tämä avaruudessa olevien esineiden määrä niin, että tämä salaan pyörii hienosti. Ja se on kaunista. Tykkään myös tosta kuviosta, vaikka sekin on hyvin yksinkertainen asia. Harmi, että Polyphony ei oikein tehnyt sit paljon mitään muuta. Se Gran Turismo lähti niin isolle, että... Okei, takaa tulee jotain tyyppejä. Tässä on joitain juttuja, mitä mä en tajua, niin kuin esimerkiksi, että jotenkin varmaan pystyy kääntymään nopeasti, mistä olisi hyötyä. Se yksi nyt menee sitten. Be careful. Komia bossi. Ja me päästään siihen kiinni. No nyt se saa minun osumaan aika paljon. Oikein osaan väistää. Tuolla pallolla pystyy väistämään tolleen. Tai käyttää sitä enemmän.
Äk. Oliko siinä? No, tää on varmaan sitten tottuneen räiskiä ainakin tällä tasolla aika helppo, koska en ole tottunut räiskiä. Ja pääsen tässä kuitenkin alkoa pitemmälle, mutta mulle se ei ole ollenkaan miinus, että ostamassani pelissä pääsen edes johonkin. Nyt tohon ei ole hyvä kyllä joutua tielle. Au. Tää liikkuu aika nopeasti. Joo, todella nopeasti. Sanoo, are you okay? No niin. Noita pitää varoa noita sen höökimisiä, koska ne tulee aika nopeasti. Joo, tulee nopeammin kuin pystyn reagoimaan. Pitäisi saada se nyt tohon jyvälle. Nyt. Kovin vähän häviää kerralla tosta. Jos väistää, niin sitten se ei joo. Eli pitää laukasta ne ohjukset ennen kuin väistää, muuten se ei laukase niitä, joten taistelu pidentyy vaan entisestään. Samoin jos se törmää, niin se tulee tuolta sitten hirveätä kyytiä. Joo. Hitto soikoon, mitä kyytiä. Mihin se nyt meni? Se on suoraan takana. Joo. Noniin, nyt. Pitää vaan rynniä. Sitten väistää noin. Nyt sille ei ole ihan hirveästi. Ei ole kyllä mullakaan, mutta sillä vähemmän. Yksi kunnollinen osuma. Joka tämä äsken ei ollut. Noni. Lähti kun lämpes. No joo, rank C, mutta se nyt johtui, että mä en tajunnut. Tää on tosi hyvä peli. Niin kuin nyt tiedän oikeasti, että tähän tuun palaamaan vielä sopivan hetken tulleen, koska tämä näyttää makealta. Ja noin välipätkäkin pitää katsoa, että tulee englanniksi puhuttuja, vaikka tekstit tuleekin japaniksi. Ja nyt ollaankin vähän eri ympäristössä. No, pausataan tähän. Tämmöisiä siis Japanin halpislöytöjä. Siellä vaan pitää aina sitten niin kuin lopettaa. Pitää pysäyttää itsensä. Nyt et enää osta mitään. Nyt tässä on niinku pari 30. Sen voit käyttää. Nyt ei enempää, koska siellä. Mutta tosiaan tällä hetkellä se jeni on aika alhaalla, että jos kiinnostaa, niin ei muuta kuin paita selailemaan. Ensi viikolla jotakin muuta aihetta. Taas en tiedä vielä yhtään. Yritän keksiä aina tässä viikonlopun mittaan, että mikä voisi olla mukavaa. Palataan silloin asiaan.
Moi.